Tiesitkö, että moottorisahan terälaipassa tämä perän kiinnitys ei ole standardi, eli ei ole olemassa yhtä laippaa, joka kävisi kaikkiin moottorisahoihin? Tosi yleinen luulo on, että kun tullaan hakemaan moottorisahan terälaippaa, niin kerrotaan vaan se laipan pituus ja se riittää. Mutta aina kun valitaan moottorisahan terälaippaa, niin siinä on vaikuttavana tekijänä perän kiinnitys, uraleveys ja ketjujako. Ja nämä kolme on ne, mitkä rajaa sen sopivan laipan. Sen lisäksi sitten on olemassa erilaisia laippoja keskenään, vaikka noissa samoilla spekseillä. Käydään niitä kohta läpi. Oregonilta itseltään löytyy 21 erilaista kiinnitystä tuohon moottorisahan terälaippaan, mutta toki yleisimmät voidaan supistaa ehkä noin 5. Jos otetaan tästä esimerkiksi Husqvarnan terälaippa, niin Husqu käyttää itse 2 kiinnitystä. Puhutaan pienestä ja isosta kiinnityksestä, ja Husqvarna on nimennyt sen silleen, että HSM on pieni ja HLM on iso kiinnitys. Sitten Stihl käyttää kanssa 2 eri kiinnitystä, ja se kiinnitys on sidottu tähän varaosanumeroon. Eli jos se varaosanumero alkaa 3005, se on niin sanotusti pieni kiinnitys, ja jos se alkaa 3003, niin se on niin sanotusti iso kiinnitys. Sitten esim. Ekko käyttää itse jo pelkästään 6 erilaista kiinnitystä omissa sahoissaan. Ja käytännössä Ekkolta meidän täytyykin aina tietää, mikä sahamalli on kyseessä, jotta me voidaan katsoa siihen sopiva laippa. Ei ole tosiaan mitään standardia, että mikä se kiinnitys kuuluisi olla, mutta Oregoni teräketju- ja laippavalmistajana on niin tunnettu, että tästä voidaan puhua jonkunnäköisenä standardina. Ja moni valmistaja ilmoittaakin, että mikä on vastaava, tai mikä heidän laippansa kiinnitys on vastaava kuin Oregonilla. Eli Oregoni on valmistanut nämä omat laippansa sillä tavalla, että ne on nimennyt tämän peräkiinnityksen, ja Oregonilta löytyy referenssitaulukko, mistä sä voit katsoa, että mikä kiinnitys sun sahassa kuuluisi olla ja kääntää sen Oregonin kiinnitykseksi. Ja tätä kautta päästään usein käsiksi sitten siihen, että mikä laippa siihen laitteeseen kuuluu. Tämä perän kiinnitys sahoissa eroaa tosiaan sillä tavalla, että no ensinnäkin tämä muoto voi olla erilainen, tämä ura voi olla auki tai kiinni, tämä ura voi olla eri levyinen, nämä reijät, johon ketjun kiristystappi tulee, voi olla eri kohdassa tai ne voi olla pyöreät tai soikeat. Tämä öljyreikä voi olla eri kohdassa tai sitä ei ole ollenkaan. Eli siellä on tosi paljon muuttuja, joten sen takia on tärkeää, että se on just oikea laippa siihen sun sahaan, jotta siellä muun muassa öljy kulkee kunnolla. Sen lisäksi aina kun laippaa valitaan, niin täytyy tietää se vetolenkin vahvuus. Jos sulla on vanhoja ketjuja, sillä on merkitystä. Jos sulla ei ole vanhoja ketjuja, niin aina kun vaihdetaan laippa ja ostetaan uusi ketju, niin käytännössä voit silloin päättää, että mitä vetolenkin vahvuutta ruvetaan käyttää. Eli uraleveys, näitä on erilaisia, muun muassa 1.1, 1.3, 1.5 ja 1.6. Sen lisäksi aina kun vaihdetaan laippa, niin täytyy tietää se ketjujako syystä, että tämä laipan kärkipyörä, sen jaon täytyy täsmätä siellä moottorisahassa siihen vetorissaan tai rattaaseen. Sitten laippoja voi olla kärkipyörällä tai ilman, ja tämä kärkipyörä voi olla irrotettava, eli se pystytään tämä pelkkä kärkipyörä vaihtamaan, niin ei tarvitse vaihtaa koko laippaa. Tässä mulla on semmonen, mikä pystytään vaihtamaan kärkipyörä, ja tässä on sitten laippa, missä ei ole kärkipyörää ollenkaan. Tämmöinen laippa, missä ei ole kärkipyörää ollenkaan, niin ketjujaalla ei ole väliä, koska täällä ei ole mitään, mikä vaikuttaisi siihen ketjujakoon, niin silloin ainoat kriteerit, kun ostat tällaista laippaa, niin sun täytyy tietää tämä perän kiinnitys ja sitten tämä uraleveys. Toki näitä laippoja yleensä käytetään semmoisissa hommissa, että henkilö tietää, millä kiinnityksellä se laippa on. Sitten on olemassa erilaisia keskenään, eli vaikka kaikki muut speksit täsmäis, niin on olemassa vielä kokonaan yhdestä teräslevystä valmistettuja, kasaan niitattuja, kevennettyjä, että siellä on esimerkiksi muovia tämä keskusta. Hurjan paljon erilaisia, mutta käytännössä ne rajaavat 3 tekijää on se perän kiinnitys, sitten uraleveys ja ketjujako. Näin kun sä tiedät, niin sä löydät oikein laipan siihen sun sahaan.